tehdään popcornia. Herää nyt! Mitä? Me luvattiin tehdä hänelle popparia. Ei hän varmaan osaa. Kyllä osaa! No, mitenpäs sitä tehdään? En tiedä. Niin juuri. Voin neuvoa. Ensin otat yhden maissipitkon. Ota yksi maissipitko, jos haluat kulhon keskikohtaan poppareita. Ja laita 2, jos haluat. Okei. Mitä? Hän ottaa 2. Sitten odotetaan. Sitten antaa kulho. Jee! Popparit tuli valmiiksi. Ja ei kun vuokraamaan leffa. Minä voin käydä vuokraamassa sen. Tuoko hän oikean leffan? En minä voi siitä tietää. Minä otan herran Allukan mukaan. Katsotko sinä minun kanssa leffan? Ei kiitos. Minä voisin mennä puhumaan minun ystäväni kanssa tuosta jostain jutusta puhelimella. Ok. Ai Jenni sinun kanssa katsoisin. Pinkki on minun puhelin. Moi! Joo, ei tässä mitään. Me vuokrataan elokuva tolle kävylle, kun se tultiin. Minkä leffan vuokra? Madagaskari 3. Jee, mä halusin nähdä sen. Katoksa mun? Ei nyt. Mä lainaan sun puhelin tai kun ei. Mä kuvaan meidän kotia. Tai mä menen kuvaan ulos. Siellä se vain kuvailee. Eikä kukaan katso kanssani leffaa. Joo, näin tossa. Kai minä menen pyytämään sitten jotain kaveria. Tuu. Mä oon halunnutkin nähdä Madagaskari 3. Mä oon vain nähnyt trailerin. Mä en oo nähnyt yhtään. Ja muuten sun Nalle jäi meille. Siinä. Kiitos. Mä voin mennä kai tähän. No niin, syödään popparia. En minä tykkää popcornia. No. Minne menet? Odota hetki. Kaksi vai 1? Mitä sinä nyt tarkoitat? 2 vai 1? No 2. Oh, kiitos. Näin, ole hyvä. Muuten haluatko jäädä meille yötä? Okei. Nyt on jo aika myöhä. Mennäänkö nukkumaan? Joo, siis kotkin varmaan menee kohta nukkumaan. Voi mennä vähäksi nukkumaan. Ja moi. Nukkumaan. Okei. Mä syön poppareita aamupalaksi. Ja mä näen 2 luvua. Otan nallesi. Missä mä nukun? Nukuttavassa. Hyvää yötä. Kuka sammuttaa valot? Minä käyn. Oho.
kommentio-osassa.